No niin, testataanpa tämmöstä 500 grammaa sinkkipalloa, että miten tälle käy kun puristellaan. – 400 tonnia annettiin tälle painetta. No niin, kokeilepa tämmöstä tussia, miten sille käy. Täällä olisi tämmönen vanha mitta, mitä voitaisiin kokeilla. Miten semmonen kestää? Taitaa olla entinen mitta sekin. On ne, kun ei nykypäivänä mitään. Ei ne kestä mitään.